tämmönen 300 sarja 3-litrainen dieseli. Tää olisi neliveto. Tässä on automaattivaihdelaatikko. On lasikatto kattoruukulla, eli tämmönen panoraamakatto, niin kuin meidän siinä edellisessä farkussa oli A4. Hyvin tumman sininen, lähes mustan näköinen, niin kuin tästä videokuvasta varmaan melkein näyttää enemmän mustalta. Todella siistis kunnossa. Äkkiseltä ainakin vaikuttaa. Tässä on navigaattorit, löytyy nahkapenkit, mitkä on helvetin siistis kunnossa. Ja mun mielestä ehkä mummo alus housujen väriset, mutta siis ei tässä ole mitään hävettävää. Sitten jos noi puulistat häiritsee, niin ne voi aina tosi edukkaasti itse asiassa teipata ihan vaikka tummiksi, mikä ei ole yhtään huono vaihtoehto. Tomi rakastut tuossa kato ilmastoinnit taakse. Ja tää auto muuten lähteekö tykkikö, tää on 3-litrainen diesel. Toi yksi innostui tuossa äsken vähän painaa 120. Sähköikkunat edestä takana, niin kuin oikeassa autossa pitääkin olla. Hyvät jakkarat antaa tukea. Tosiaan tuonne kunnon näyttö, mistä saa kaikki värinäyttö, iso tommonen. Ihan hyvät poppivehkeet, mitä kokeiltiin. Monitoimiratti löytyy tosiaan. Kattoluukku, tossa on nyt toi verhoilu edessä vaan, niin pistätkö siitä se nyt ihan lasikatto ja sitten on lasikaton saa liikkua tosiaan tosta edestä joku puolisen metriä auki. Lähteekö? No ihan helvetin kiva kesällä itse asiassa. Ilmastointi vaan helvettiin varmaan silloin kannattaa, että se ei sekoita sitä, koska taistelee ulkoilmaa vastaan. Mut joo, tämmönen auto. Sanoisinko, että aika potentiaalinen. Tässä oli ainoa vaan periaatteessa Italiasta, mutta se ei välttämättä äkkiä kolahtaa ja niin edelleen, mutta se ei ole välttämättä yhtään mitään. Et varmaan aivan pätevä peli. Tää on ollut Italiassa vissiin yhdellä jannulla ja Suomessa yhdellä jannulla ja joku yksi huolto täällä Suomen puolellakin on tehty. Lohkolämmityskin löytyy, että sekin on asennettu mitä varmaan Italiassa ja Valtikinä on. Mut semmotti, tässä on vähän miettimistä, mutta voi olla, että pitää päätöstä aika nopea. Nää menee aika nopea, mutta miettikää. Varmasti aika oikein hyvä peli.